sitä, että junalla sulle kirkastaisi sen, mikä on oikein. Ja mä otin tuossa äsken, tai alussa otin esimerkin Paavalista. Se on sellainen hyvin väkevä esimerkki siitä, kuinka Paavali vainosi kristittyjä ja koki, että hänellä on siihen vainoon oikeutus. Kuinka ajatusmaailma muuttuu sitten, kun ihminen saa kohdata Jeesuksen ja kun Paavali koki tämän asian Damaskoksen tiellä, niin Paavalista tuli sitten Jumalan aseapostoli, joka kirjasi esimerkiksi roomalaiskirjeen ensimmäisen luvun ja olen lukenut niin monia lausuntoja tästäkin luvusta ja siinä vedetään nykyaika ja siinä vedetään kaikki sellainen negatiivinen tuosta luvusta. Mä olen oppinut tuntemaan Jumalan henkilökohtaisesti ja mä olen aivan varma, että kun Paavali kirjasi tuon luvun, niin Jumala antoi hänelle siihen viisauden ja Jumala samalla kontrolloi, että se on hänen tahtonsa, niin kuin koko Raamattu sanoo. Raamattu sanoo esimerkiksi homo- ja lesbosuhteista, että ne on luonnon vastaisia, että he ovat muuttaneet luonnolliseen luonnon vastaiseen, että he ovat matelevaisten kaltaisia. Tiivistyvät yhteen ainoaan, joka kuuluu, että rakasta lähimmäistäsi kuin itseäsi. Paavali samaisen roomalaiskirjeen 13. luvussa toteaa, että tämä käsky täyttää kaiken.
Blah, blah, blah.